Mä oon Jens, intohimoinen CrossFit-urheilija ja valmentaja. CrossFit 334-satasella mä oon yksi omistajista ja tää on aika iso juttu mulle, sillä mä en oo ennen pyörittänyt omaa firmaa. Ennen CrossFittiä mä olin semmonen yksilöurheilija, tai oikeastaan alun perin mä en edes ollut mikään urheilija. Mutta sitten kun mä aikuisiellä löysin liikunnan ja urheilun, niin mä olin sellainen yksin puurtaja, pitkän matkan juoksuja ja pyöräilyä ja jonkin verran salilla pumppailua. Se oli aina yksinäistä hommaa. Sitten kun mä löysin CrossFitin aikanaan, niin eniten mua tässä kiinnosti se, että täällä oli paljon samahenkistä porukkaa ja oikeastaan en mä oo mistään muualta saanut niin paljon kavereita täältä CrossFitista. CrossFitissa mä tykkään siitä, että siinä ei ole ikinä valmis, ei urheilijana eikä valmentajana. Aina löytyy jotain uutta opittavaa tai jotain pientä parannettavaa. Lisäksi kun kaikki tulokset kirjataan ylös, niin se kehityksen seuraaminen on tosi helppoa ja palkitsevaa. Mä oikeastaan haaveilin sillain salaa siitä, että mä voisin joskus olla CrossFit-valmentaja. Mua vähän pelotti, mitä siitä tulee, kun kaikki muut valmentajat, joiden kanssa mä olin tehnyt hommia, niin ne oli niin ammattitaitoisia ja mä en oikein tiennyt, että miten mä voisin itse ikinä päästä samalle tasolle. Sitten kun mä pääsin CrossFitin valmentajakoulutukseen ja muutenkin pääsin välillä auttelemaan tässä 3-3-satasella, niin mä huomasin, että se valmentaminen on samalla lailla taito kuin mikä tahansa muu esimerkiksi urheilussa. Ja kunhan tekee tarpeeksi töitä, niin siinäkin voi kehittyä. Valmentajana mä oon mielestäni todella kannustava ja mä tykkään, että sillä positiivisella palautteella saa paljon enemmän aikaan kuin jollain räyhäämisellä. Mä tykkään siitä, että mä pystyn auttamaan ihmisiä ja opettaa niille jotain juttuja, mitä ne ei ole ehkä aikaisemmin osannut. Se palkitsee tosi paljon, kun joku saa ensimmäisen muscle-upin tai uuden rinnallevetoennätyksen, mutta sitten myös sellaiset pikkujutut, jotka ei välttämättä liity tähän fyysiseen toimintaan, niin nekin palkitsee, kun pääsee urheilijan tai asiakkaan kanssa eteenpäin. Mulle CrossFitissä tärkeintä on se yhteisöllisyys ja se treeniporukka. Ja mä tiedän, että CrossFit 334-sataselle Lielahteen muodostuu kans tosi hyvä treeniyhteisö. Jos nyt mietit, että pitäisikö sun lähteä mukaan, niin pitäisi. Älä emmi, vaan mitä aikaisemmin lähet, sitä enemmän saat. Nähdään.